minä tässä hei. Tällä kertaa valmistetaan eräänlainen pihvi. Joo, eli pihviä tehdään, eikä mitä tahansa pihviä, vaan aivan vimotten päälle Atrian Premium ulkofilettä makurasvalla. Ai että, tää on semmonen liha, että tää muistuttaa aika paljon semmoista japanilaista semmoista wagyu-lihaa. Se on niin rasvana ja niin pehmeä, että oikein sulaa suussa. Sille sitten tehdään jotkut pikkulisurit, mitkä mä tosta kekkasen, että mitä multa löytyy. Ei mitään ihmeellistä, tää liha menisi kyllä ihan tällaisenäänkin varsin hyvin. Ei tarvitse mitään lisureita, mutta tehdään jotain pientä lisuria niin näön vuoksi, niin siinä on sitten kasveja. On terveellistä. Vähän voissa paistettuja kasviksia. Mutta joo, eipä kai siinä. Lähdetään katsoa, mitä saadaan aikaa. Joo, eli aloitetaan tästä pihvistä. Tämä on tosiaankin Atrian Premium ulkofilettä makurasvalla. Pihviäjät sanoivat, että tämä on parasta mahdollista ulkofilettä, mitä Suomesta saa. Ja siltä tämä kyllä näyttääkin. Erittäin rasvainen, erittäin hyvä. Tehdään sille esisuolaus, eli suolaa päälle molemmille puolille ja suola annetaan vaikuttaa ainakin tunti. No, se on siinä. Sitten meillä onkin tunti aikaa tässä näin. Odotellessa voidaan juoda vaikka muutama hardcock-olut. Premium-lihan kanssa premium-olutta. Ai että. No ei vain, ei me tässä nyt tuntia pelkästään olutta juoda. Kyllä me tässä voidaan muitakin hommia ruveta tekemään. Eli tässä mulla on tämmösiä pikkuporkkanoita. Voidaan niitä vähän siistiä. Nämä me sitten kypsennellään hunajassa ja voissa. Tulee semmoset makean apokkaan suolaiset porkkanat. Sitten tämmöisiä pikkusipuleita. Otetaan tosta noin vihreät osat talteen. Ne tulee meille perunoiden kanssa. Ja sitten nämä valkoiset osuudet, niin pistetään puokkiin ja vähän siistitään. Nämä me sitten kypsenellään noiden porkkanoiden kanssa hunajavoissa. Tässä mulla on tämmösiä pikkuperunoita. Laitetaan ne veteen kiehumaan, mikä on kevyesti suolattu. Keitetään nämä kypsäksi. No, sillä tavalla keitetään perunoita, kun ne on kypsiä siinä. Sitten voidaan ruveta näitä porkkanoita pikkuhiljaa paistelemaan. Mielellä lämmöllä paistellaan, niin ne tulee suhteellisen kypsäksi. Kyllä ne saa vähän al denteksi jäädä, mutta et ei nyt kuinka ihan raakana, niin mielellä lämmöllä voissa paistellaan. Sitten ruokalusikallinen kotimaista hunajaa sinne joukkoon. Siitä tulee semmonen karamellimainen semmonen kastike tähän sitten samalla. Ja sitten kun me vielä grillataan näihin porkkanoihin ja sipuleihin pinnat, niin se mukavasti palaa siihen pintaan hiukan silleen. No ei nyt pala, vaan vähän niin kuin karamellisoituu siihen. Maustetaan vähän suolalla. Ja omenaviini etikalla saadaan siihen semmonen pieni hapokkuus. Suolaisen hapan makea porkkana häsmäkkä. Ai että, tulee hyvää. Löysin tuosta pihasta tämmösen raparperin, niin sekin me voitaisiin itse asiassa käyttää tähän. Tää vaan kuoritaan ja leikataan ja se tulee tänne joukkoon myöskin. Perunat tuli kypsäksi, niin otetaan niistä vedet pois ja sitten laitetaan sinne vähän voita. Reilusti voi laittaa. Ja leikellään nämä meidän sipulin varret vielä, niin saadaan ne tuonne perunoiden joukkoon ja sitten säästetään vielä vähän koristeeksi. Täällä rupeaa meidän porkkanat karamellisoitumaan aika hyvin. Sitten kun se rupeaa vähän tummumaan, niin sitten kannattaa laittaa noin lämmöt pois, ettei pala. Heti kun se rupeaa vähän tummaksi muuttumaan, niin sitten tietää, että sitten rupeaa olemaan lähellä se, että se palaa hyvin nopeasti tosta, jos se pikkusen vielä lämpenee. Heitetään tonne noin meidän raparperit joukkoon ja sipulit myöskin sinne joukkoon. Toi on vähän tommonen haastava toi meidän karamellihomma, että se on täydellinen sit kun se on tommosta ruskeeta, mut sitten jos se pikkusen tosta vielä lämpenee, niin sit se palaa ja sit tulee ihan paskan makusta, että tän kannattaa olla vähän tarkka. Vaan sipulit tonne perunoitten sekaan, niitten ei tarvitse kauheasti kypsyä, mut hiukan että ne saa lämpöä, niin ne vähän pehmenee. Ja vielä pieni sormisuola ja vähän vielä voita. Sekotellaan ja ne on sitten palttiarallaan siinä. Käyttöön valmiita pikkuperunoita. Sitten vaan parilla lämpenemään ja puhdistetaan se öljyllä. Elikkä pikkusen vaan öljyä ja sitten vähän pyyhkästään sitä, ei mitään sen ihmeempää. Grillataan näitä porkkanoita hiukan, niin saadaan siihen semmonen kaunis grillipinta. Ja sitten se kastike, mikä siinä on, niin myöskin karamellisoituu siihen pintaan kivasti. Sipuleille myöskin nopea pieni paahto tossa noin. Nää sipulit kypsyy aika nopeasti, niin niitä ei ihan kauhean kauan tarvitse kypsytellä. Mutta otetaan niihinkin mukava pieni karamelli. Noi, nää rupeaa olemaan ihan hyvännäköisiä. Hitsi, kun mä oon hukannut mun pihdit johonkin, täytyy tän hemmetin haarukan kanssa kikkailla, mut kyllä tää tästä onnistuu ihan. Pihvi meillä on nyt suolautunut semmosen tunnin verran suunnilleen, ja sitten otetaan siihen vaan kypsylet kondikseen, elikkä laitetaan sisälämpö suunnilleen 4-8, ja sitten vetäytyessä se nousee sinne 5-2, 5-3, niin se on niinku hyvä kypsyys tälle lihalle. Tästä irtoaa niin paljon rasvaa, että tommosia kunnon raitoja tähän ei tule jäämään, että se rasva tulee sieltä niin paljon läpi, että se kypsentää tuon aika pitkälti tuon koko pihvin pinnan ruskeaksi, mutta se nyt ei mitään haittaa. Että mä käytän tätä parillaan lähinnä sen takia, että tää varaa tosi paljon lämpöä, kun tää on näin iso, niin tää ei sitten hyydy kesken kaiken. Ei tule keitettyä lihaa, vaan tulee paistettua lihaa. Voidaan tarkkailla hiukan sisälämpöä, ettei se mene vaan yli. Tämmönen tosi rasvainen klöntti, niin sitä aika vaikea sormella tunnustella, kun se ei tunnu ihan samalta se kypsyys siinä kuin semmosessa normaalissa pihvissä, niin lämpömittari on ihan hyvä.
Ja se ruppee olemaan, ei muuta kuin otetaan se tosta vaan vetäytymään. Elikkä tossa se mötköttää ja niin kuin huomaatte, lämpötila nousee koko ajan. Se on kohta 50 ja se nousee sinne 5-2-5-3 ja annetaan se semmonen 15 minuuttia tossa lötkötellä rauhakseen. No niin, vetäytymiset on vetäydytty ja sitten ruvetaan leikkaamaan ja ai että, hyvännäköistä. Erittäin hyvännäköistä lihaa. Voi vitsi, tulee kyllä herkullinen. Ei tarvitsisi mitään kasvillisuureita välttämättä olla ollenkaan tämän kanssa. Tämä menisi kyllä ihan pelkästään tällaisenäänkin. Sitten tehdään näillä vielä viimeiset saltpaeet ja lähdetään tekemään annosta. Erittäin herkullinen liha maistuu erittäin herkulliselta. Joo, se on oikein hyvä. Tosi rasvainen, erittäin murea. Muistuttaa aika paljon semmoista vagu-lihaa. Ei tuon paljon parempaa lihaa kyllä oikein voi ollakaan, että todella hyvä makune. Hyvän kypsyyteen, ai että. Perunat, no perunoita, siinä on suolaa ja voita ja sipulia. Se on kans oikein hyvä. Kasvislisurit, no nekin on oikein hyvän makuisia. Oikein hyvän makuisia, pieni semmoinen paahtunut semmoinen voi huna ja häsmäkkä siinä, niin oikein hyvä. Mutta kyllä ehdottomasti tämän annoksen kuningas on tämä liha. Tämä on niin rasvasta, että tätä ei ihan kauheasti tarvitse syödä tuosta yhdestä pihvistä. Tulisi 3 annosta kyllä ihan helposti, että näin rasvasta lihaa ei tarvitse ihan kauheasti annoksessa olla. Sitten vielä tuo makurasva siitä kanssa nassukkaan, niin ai että. Ehdottomasti yksi parhaista pihveistä, mitä on koskaan syönyt. Tämä ei, niin kuin, ei ole kyllä hohojakkaa. Ehdottomasti annan tälle annokselle 100 tähteä. Jos jostain tuommoista löydätte tuollaista lihaa, niin kannattaa ehdottomasti testata. Erittäin hyvää. Joo, ei kai mulla oikein siihen mitään muuta sanottavaa ole. Suosittelen. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos oikein paljon, kun vihdyit seurassani tämän lyhyen videon verran. Tämä nyt oli tämmöinen vähän lyhkäisempi video, koska tämä nyt on aika simppeli. Pihvinpaistohomma, niin eipä tässä nyt oikein mitään kauhean ihmeellistä oikein voikaan tapahtua, niin tämä nyt on tämmöinen vähän lyhyempi video. Ja nyt mä ajattelin lähteä tästä pieneen juhannusviettoon ja pitää siinä samalla muutaman viikon lomaa. Elikkä ei tule nyt pari viikkoa videoita todennäköisesti. Kyllä mä silti töitä teen, että eihän tämä ei tää hauskaa tule olemaan. Täytyy tehdä vähän videoita puskurimaan vähän aikataulusta jäljessä näiden mun videoiden kanssa, mutta parin viikon jälkeen sitten taas tulee varmaan videoita parin viikon, ehkä 3, ehkä jopa 4 viikon jälkeen. Katsotaan kuinka pitkä loma mä jaksan pitää. Mutta jos teille tulee ikävä, niin voitte tulla striimiä katsomaan. Striimejä varmaan tuun sitten joka tapauksessa pitämään ehkä jopa pikkusen enemmän, kun on vähän enemmän aikaa kuin on lomaa. Mutta joo, eipä kai mulla sen kummempaa. Oikein hyvää juhannusta kaikille. Muistakaa, että älkää menkö kännissä uimaan ja älkää polttako itteenne aurinkorasvaa ja sitä rataa. Ja jos otatte, ottakaa kohtuudella Milkko Brewingin tuotteita ja erityisesti hardcore-kolutta. Joo, eiköhän se riittänyt. Nyt mä lähden lomille, perkele. Se on moro.